Tarkastuslautakunta on arvioinut, kun Lanjakunta konsernin toimintaa vuodelta 2023 ja luovuttaa arviointikertomuksen valtuustolle tiedoksi ja käsiteltäväksi. Kuntalain mukaan tarkastuslautakunnan tehtävänä arvioida ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa, kuntakonsernissa toteutuneet. Onko toiminta järjestetty tuloksellisella ja tarkoituksenmukaisella tavalla? Tarkastuslautakunta esittää, että valtuusto velvoittaisi kunnan hallituksen ja lautakunnat käsittelemään arviointikertomuksen ja raportoimaan valtuustolle kuluvan vuoden aikana kertomuksen aiheuttamista. Kuntalain mukaan tarkastuslautakunnan tehtävänä arvioida ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa ja kuntakonsernissa toteutuneet. Sellaisella ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Kuntalain mukaan kunnan hallitus antaa valtuustolle lausunnon toimenpiteistä, joihin arviointikertomus antaa aihetta lausunnon perustaksi. Hallituksen on suositeltavaa pyytää muilta toimielimiltä tarvittavat vastineet arviointikertomusestaan.